Siinähän ne on vaahteratkin sitten nurin. Joo vaan. Siitä on koneen kiva tulla. Siellä on oksat läjällään ja toinen läjä ja rangat siinä. Niin siitähän ne on kiva ottaa. Sitten ei muuta kuin toiselle puolelle. Siellä on vähän jytkympää mäntyä. Aletaan pistää niitä nurin ja sitten on tuo yksi tosissaan pikkusen haastavampi mänty, että on pakko lyödä tuo talja siihen kiinni. Ehkä saadaan taljalla ja tunkilla ja kiiloilla tuosta väännettyä oikeaan suuntaan. Sikäli mikäli ei, niin sit menee kyllä rakennuksen räystään kulmalle ja kylmäkontin sähköt poikki, mutta pyritäänpä se välttämään. Tämä nää, se on aika mukavasti suorilta tuo noin. Mutta eipähän siinä muuta kun lähdetään tuolta männyistä ja koivuusta liikkeelle. Tehdään tila sinne ja me ruvetaan sinne päin roimii täältä sitten. Saatiin ajokonekin työmaalle, niin tuohon se rupee liikkuu. Ja siellä on sellainen parisenkymmentä runkoa pystyssä ja sitten pikkuinen raivaushomma risut tosta pois, niin rupee olemaan työmaa siinä. Käy se tänään saada kaatojen tappelua. Ja tovi menee sitten kun ajelee. Siitä laitettiin jo toinen haastavampi mänty lutulle ja siinä on
Ai helppo on vielä. Siinä on pölli kulus. Vähin rupee käymään ennen kuin loppuu. Ei oo tässä enää kuin ehkä... Mitähän tässä ois? Onko kymmenkunta puuta vielä, niin... Siinähän se rupee olemaan. On kyllä komiaa mäntytukki. Ei että. Siellä on ajomieskin hurjalla päällä, se ottaa kovaa vauhtia kiinni jo sieltä, niin vedetään ehkä justiinsa alta pois. Pistetään tää pari mäntyy tuohon pökkölleen samalla jäällä. Tuolla on sitten parit mäntyt vielä. Ja mökin toiselta puolelta vielä, niin siellä on 4 mäntyä ja koivu, niin puut nutulkaa. Se on viimeinen mänty siinä. Siinä pystyssä sitten koivu ja alkaisi olla savotta siinä. Tää päivä on juntattu 4.30 menee. Mutta lyöhän siihenkin vielä tunkki taakse kaveriksi ja settaa se tuohon männyn mentävä auki. Sieltä se tulee tän savota vimonen puu. Ai et. Hyvä. Rupeaa olemaan siinä.
lähti viimeiset tukit ja energiarankat. Sittenpä tää on joku. Täältäkin vähän risukkoo siistiksi ja hoksat pois. Alkaa olee homma siinä! Nyt ne on risutkin nuria kasalla ja ainahan näitä lisää tulee, niin lähti vielä parit vaahterat siitä, mutta sieltä on kaikki risut rungotajeltu jo pois ja täällä se kone meuhkaa nyt risua pois sitten täältä. Tuli siitä kyllä onnistunut hakkuu ja hyvän näköinen jälki, vaikka itse sanoinkin. Rupee olemaan puut kasalla ja millaisia risuja sieltä vielä läjää. Mutta eihän siinä. Kiva, jos kattelit videon tänne asti ja pistää peukaloa ja kommenttia ja kanavaa tilaukseen. Palataanhan seuraavilla videoilla sitten taas pihapuuhommien parissa. Ei muuta kuin se on moro!